Minä ylös. Ei kun tää. Noniin, kuva. Ihan vähän aikaa vielä. Ei yhtään. Ettei varmana kukaan näe. Yksi. Mä saan sen videolle sitten. No, yksi vielä. Kato, ei tässä mene mitään paikkoja rikki. Ei mun kettikuva. Ei kun mä kettikuva. Vuotreissa on taas samalla se ottaa vittuja. Aurinko on täällä. Eli se on. Vittu mä myös on vähän lihaa. Aika sik. Joo. En mä usko. Se on ihan hyvä. Mä oon aika varma, että seuraavalla menis. Kyllä me saatiin Joo. Me voidaan jatkaa matkaa. Joo, me jatketaan. Mäkin otan vielä lihakuva. Mistä toi kuva on? Hei, nyt on. On mäkin on. Jätkä vittu kuvas mitä kamerapuhelua. Niin jo. Vitu kuvaa. Lähdetään menee.